tuut hissillä. Mä sanoin, että älä tuu hissillä vaan tuut käveleen, sun pitäis tulla käveleen noita portaita pitkin. Tai kun kunto rapistuu ja tuut aina hissillä 5 minuuttia myöhässä. Sun piti tulla 4 kotiin, kello on 5:04. Mä oon sanonut monta kertaa, älä enää toista. Tai jos tuut hissillä, niin mutterit kuluu hissille, mutterit ruostuu ja hissit menee rikki kaikki ja sun kunto rapis, oot itse tuollaisella portailla. Sun pitää tulla portaita ylöspäin. 5 minuuttia myöhässä vielä, mä oon sanonut monta kertaa sulle, että miten tullaan kotiin. Et sä voi tälleen tulla kotiin, vaan jos suulaa siitä vaan. Ja heti menet koneelle, sitten saman tien kun tuut koulusta. Tajuaksä, että sä oot 5 tuntia koneella joka päivä, mä oon sulle monta kertaa sanonut siitä, että tiedätkö mitä sulle tapahtuu tän koneen kanssa. Sä joudut tän koneen kanssa romukoppaan, sut viedään romukoppaan ja tää pehmittää sun päät. Tää prosessorit, kun sä monta tuntia oot, niin tää pehmittää sun päät, nää näyttörullut ja näppäimistöt, sun käsi tulee lakkoja, sun housuihin tulee lakkoja ja sä koko mies menee romukoppaan saatana. No niin, siinä taas sitten, mitä sä nyt meinaat sitä tehdä? No niin, mihin sä, eikö hiiri kelvannut? Eikö hiiri kelvannut? Jätit hiirestä tänne, täällä sun hiiri. Meet sinne vessaan vaan. Meet paskalle sinne vessaan, mulla on hiiri jäi tänne. Mä oon kuullut sun virtsatietulehduksesta, mä kuulin sun lääkäri kertoi, sä taas täällä oot ollut sen virtsas kanssa täällä tekemisissä. Mä tiedän, sun rusketusraidat aina löytyy tuolta vessasta, et koskaan jaksa pestä niitä. Voisitko sä tän kerran edes vetää sen vessan, kun sä käyt siellä? Viime kerralla sun vessat et vetänyt, mä joudun sun paskas siivoamaan. Sun puhteet sunneet kalsarit, sun on paskaset kalsarit. Mä tiedän justiinsa kuinka siinä käy, kun sä tuut sieltä vessasta. Mä tiedän, kun sä oot taas siellä vessassa, pesukonetta hinkkaat siellä. Mä en yhtään enää ymmärrä tätä sun touhua. Joo, mitä täällä taas on soittelemassa. Sun soittotunnilla sä olit ja niistä aina luistit, että sä osaa edes soittaa. Tuossa on vaan pelkkä C ja H ja ukkonoa, poika meeppäs poika siitä. Minä näytän miten täällä soitetaan. Tässä tulee tarvitse kuule kun mä mistä sä oikein menit? Menit sä tervekkäälle ja mitä siellä teet? Kun sä et osaa soittaa, kun tulee yhtään tunnetta mukana siinä soitossa. Siinä tarjoaa, pitää tunteella soitetaan. Niin että siinä on koko keho ja krohta mukana. Et sä ymmärrä sitä, että pitää tunteella soittaa. Muista siitä, että mennään soittamaan. Se tuli se salaa sitten. Mä oon monta kertaa sulle sanonut, että tänne ei sulla salaa. Meidän on keskinäinen sopimus ollut, että kun ei ole salaa, meille ei ryypätä, meille ei kaljaa juoda. Sun maksa menee täysin pilaan, susta tulee juoppuja, sun tulee maksakirjoja, et enää pysty sulattaa sun maahan. Mitä sulla täälläkin? Mikä tää on? Osmosal oraaliliuos ripulin hoitoon. Miksi sä pidät tällaista mukana? Onko sulla ripuli? Tunneeko sä pyllyn tätä? Käytätkö sä tätä jauheena vai mitä? No oraaliliuosta monta kertaa sun musta lääkäritkin on mitä ne on sulle sanonut. Ja minä sen nyt me otat sen siitä ja oot hyppäämässä siitä. Nyt sä sitä sen teit sen itsemurhan, lähdit sinne alas hyppäsit. Siellä sä makaat nyt, onko nyt kiva maata siellä, vaan maat siellä puskassa. Oot yksinäisenä siellä. Tajuaksä, että nyt mulla ei ole ketään kaveria, pitääkö mun tulla sut sinne raajat levittämään, revitänkö mä raajat? Siellä sä makaat nyt siellä liikkumatta. Täällä olisi paljon parempi peti. Täällä olisi pehmeät patjat ja sä jäit sinne makaamaan. Olis tänne ylös monta kertaa sanonut, että täällä olisi pehmeillä patjoilla voidaan nukkua päiväunia. Nyt sä jäit sinne alas vain nukkumaan, kuule. Ei ole nyt oikein hyvä aika nukkua päiväunia tähän aikaan. Kello on vasta 4:30. Tähän aikaan tehdään töitä.